Arvoisa rouva puhemies! Muutama sana vielä ilmatorjunnasta, jonka roolia ei voi tarpeeksi korostaa. Nythän me ollaan nähty Ukrainan sodan alettua, että Venäjä täysin häikäilemättömästi käyttää ohjuksiaan hyökäten Ukrainan siviili-infraa vastaan. Kohteena on ollut niin energialaitokset kuin myös sairaalat ja siviilien asutuskeskukset. Se ei tapahdu vahingossa. Ja tämmöisen torjuminen on kovin vaikeaa, jos ei ole torjuntakykyä. Erilaisia ilmatorjuntaohjuksia, lavetteja tai vaikka hävittäjiä, torjuntahävittäjiä. Ja olenkin äärimmäisen onnellinen siitä, että Suomi on päätynyt hankkimaan ilmatorjuntaa vahvistaakseen Dawidin lingon Israelista. Ja haluan nöyrästi tässä kohtaa kiittää siitä, että tätä hankintaa on edistetty vasemmistoliiton vahtivuorolla hallituksessa. Kiitos siitä myös vasemmistoliitolle, että saamme tällaisen merkittävän ilmatorjunnan vahvistuksen Israelista. Mutta panin merkille jo viime vuonna, ja siihen reagoimmekin perussuomalaisten puolustusvaliokuntaryhmän kanssa, kun vasemmistoliitto yllättäen irtaantui tästä Dawidin lingon hankinnasta ja totesi, että heillä ei ollut tähän hallituksessa osaa eikä arpaa tähän, ja itse asiassa tämä päätös pitäisi perua, että Suomi ei hankkisikaan Dawidin lingoa. Ihmettelen. Me nähdään reaaliajassa, mitä tapahtuu Ukrainassa. Ballistisilla ohjuksilla isketään niin energiaverkkoon, siviilinen kimppuun, sairaaloihin, niin kuin tässä aiemmin totesin. Ja sellaisen puolustaminen vaatii tiettyjä asejärjestelmiä. Ja nyt jos me hankitaan yksi maailman tehokkaimmista ja parhaimmista järjestelmistä Suomeen, niin sillä nimenomaan ehkäistään se, että meidän infraan ei voida vakavassakaan sotilaallisessa tilanteessa niin helposti tuhota. Ottakaa nyt huomioon se, että jos me katsotaan sitä Israelin ja Gazan konfliktia, niin tämä uusin niistä lähti sen seurauksena, että Hamas murhasi ja teurasti israelilaisia ihmisiä. Hamas on se, joka ampuu raketteja siviilien keskuudesta. Ajatelkaa, raketit asennetaan päiväkotien pihaan ja sieltä ammutaan Israelin väestöä kohtaan. Ei se ole yhtään naurun asia. Se on fakta, mitä Hamas tekee siellä, ja tämän tietää kaikki, jotka seuraa sitä tilannetta. Ja jos nyt Suomi sitten hankkii Israelilta, joka joutuu lähes päivittäin rakettiiskujen kohteeksi, niin joka on suunnitellut tämmöisen Dawidin lingon järjestelmän yhdessä Yhdysvaltojen kanssa, niin hankitaan tämmöinen meidän puolustusta vahvistamaan, niin sekin halutaan perua tässä maailmanpoliittisessa tilanteessa. Haluaisin kysyä myös vasemmistoliitolta, että jos tämä hankinta peruttaisiin, niin mistä hommattaisiin korvaava suorituskyky, korvaava järjestelmä samalla rahalla, samalla laadulla ja samassa aikataulussa? Tiedätte itsekin vastauksen. Ei yhtään mistään. Eli teidän toimintanne, jos te voisitte sen yksin päättää, onneksi ette voi, johtaisi siihen, että Suomelta puuttuisi yksi osa ilmapuolustuksesta, ja silloin niitä tehtäviä jouduttaisiin sitten levittämään käytännössä muille järjestelmille, esimerkiksi meidän torjuntahävittäjille, ja osittain se heikentäisi tulevaisuudessa meidän ilmapuolustusta. Oletteko aivan varma, että olisitte tekemässä tämmöisen päätöksen, minkä puolesta julistatte teidän nettisivuillanne ja lehtien alustoilla? Oletteko aivan varma? Ja pidän myös jollakin tavalla kyseenalaisena, kun tuolla sosiaalisessa mediassa erilaiset toimijat huutaa, että nyt Gazan lasten kuolemalla ja verellä niin Suomi ostaa tämmöisen asejärjestelmän. Eihän sitä Dawidin lingoa käytetä siviilejä vastaan. Se on ilmatorjuntaohjus, jolla torjutaan esimerkiksi Hamasin ampumia raketteja. Toivoisin, että Israelin Gazan konfliktia tarkasteltaisiin myös vasemmistoliitossa vähän laajemmin. Meidän täytyy ottaa huomioon se, että siellä alueella operoi tällä hetkellä hyvin voimakkaasti Iran omien proksyjensa kautta, johon myös Hamas lukeutuu. Tämän lisäksi muun muassa Hizbollah, joka on Iranin suora proksy. Ja me tiedetään, että Iranilla on tahtotilaa pitää sitä aluetta epävakaana, koska se heikentää Israelia ja siten edesauttaa Iranin tavoitteita sillä alueella. Niin en kerta kaikkiaan voi ymmärtää, että minkä takia meidän pitäisi nyt kauppasaartaa Israel ja luopua kaikesta yhteistyöstä Israelin, sen alueen ainoan demokraattisen valtion kanssa. Ja jos vielä sen jollakin tavalla ymmärtäisin, että jonkun moraalinen perusta teillä tälle on, niin sitä en kerta kaikkiaan ymmärrä, että oltaisiin valmiina tuollaisella politiikalla heikentämään Suomen ilmapuolustusta. Tästä olen kyllä kieltämättä vähän pettynyt ja odotan, että vastaatte A, mistä korvaava järjestelmä, B, millä rahalla, saadaanko samalla rahalla, C, samassa aikataulussa, ja jos ei saada, niin mitä sitten tehdään? Toivon, että saan tähän vastauksen edustaja Furuholmilta. Kiitoksia. No niin, otetaan vastauspuheenvuoro edustaja Furuholm.
Arvoisa puhemies! Jälleen kerran näyttävä, hyvin tyylitelty puhe edustaja Bergbomilta, mutta ymmärrän, että täällä nyt esitetään painetta tähän suuntaan siitä, että mistä korvaava asejärjestelmä. Se on ihan hyvä kysymys, mutta kysyn teiltä nyt vastapalloon, että missä menee, edustaja Bergbom, teidän henkilökohtainen rajanne sen suhteen, että Israelia voi kritisoida, voi puhua asekaupasta Israelin kanssa kriittiseen sävyyn? Kuinka monta lasta Gazassa pitää vielä kuolla? Kuinka monta lasta siellä pitää näännyttää hengiltä, että teillä, edustaja Bergbom, soi joku omatunnon osa sen verran? Kuinka monta? Kiitos. Ja sitten edustaja Bergbom. Arvoisa rouva puhemies! Edustaja Furuholmin vastaus oli juuri sellainen kuin odotin. Te ette kyenneet siis analysoimaan, ettekä edes tarkentamaan oman politiikkanne seurauksia, mikäli sitä pystyisitte täysimääräisesti toteuttamaan. Toisin sanoen voimme olettaa, että mikäli kykenisitte toteuttamaan teidän päätöksenne, että Suomi ei hankkisi ilmapuolustusjärjestelmää Israelista, joka teidän hallituskautenne aikana tässä maassa päätettiin käytännössä, niin johtaisi tilanteeseen, että ei tulisi korvaavaa järjestelmää samalla rahalla ja Suomi menettäisi osan tulevaisuuden ilmatorjuntakyvystään. Tämä on totuus. Mutta mitä tulee siihen konfliktiin, niin jonkun näköinen vastuu on myös Hamasilla, joka on kidnapannut Israelista siviilejä Gazaan, joka murhasi ja teurasti syyttömiä siviilejä Israelissa. Mikä on teidän kantanne siihen? Ja Furuholm vastauspuheenvuoro. Kiitos, rouva puhemies. Olen pitänyt täällä tänään puheenvuoron, jossa kävin läpi sitä, miten helppoa on tuomita Venäjän hyökkäys Ukrainaan, miten helppo on tuomita Hamasin isku Israeliin, miten helppo on vaatia kidnappattujen israelilaisten vapauttaminen. Mutta se tuntuu olevan silti kovin vaikeaa täällä salissa kritisoida Israelia, nostaa heitä tai esiin se, että se mitä Gazassa tapahtuu, ei se ole itsepuolustusta ollut enää pitkään aikaan. Se on kansanmurhaa, valtava osa uhreista on naisia, lapsia, ja se ei muutu muuksi, vaikka kuinka nyt edustaja Bergbom haukkuisi vasemmistoliittoa ihan kaikesta. Kiitos. Kiitoksia. Ja vielä Bergbom, vastauspuheenvuoro. Kiitos, rouva puhemies. Edustaja Furuholm, nyt täytyy ymmärtää se, että se konflikti on osin seurausta siitä toiminnasta, mitä Hamas on harjoittanut. Ja tarkennettakoon tässä koko Suomen kansalle ja myös teille, että minä en missään nimessä pidä Israelia valtiona minään pulmusena, joka on kaikin keinoin pyrkinyt toiminnassaan tavallaan niin kuin täydellisesti estämään siviiliuhrit, joita Gazassa väistämättä on syntynyt. Mutta te ette voi poissulkea niitä tosiasioita, miten Hamas alueella toimii. Hamas ampuu rakettejaan siviilien keskuudesta systemaattisesti. Raketit laukaistaan esimerkiksi koulujen, päiväkotien pihasta. Mitä te ajattelette siitä? Miten sellaista voi torjua? Se on hyvin vaikeaa. Teidän täytyy ottaa huomioon. Ja sitten tämä Iran huomio siihen. Iran epävakauttaa aluetta tarkoituksella, ja niiden prokseina toimii Hamas sekä Hizbollah muun muassa mainittakoon. Toivoisin, että joskus kommentoisitte myös tätä.